Jos teillä on tässä kohtaa kysymyksiä, niin voisin kertoa ihan lyhyesti niistä muista hankkeista, suomalaisvetoisista hankkeista, jotka tällä ensimmäisen rahoituskierroksella pärjäsivät, saivat rahoituksen, niin, koska siellä on vähän erilaisia kuin mitä nämä kaksi, jotka tässä nyt esiteltiin. Esimerkiksi Jyväskylän sentri- ja ammattikorkeakoulu johtaa tämmöistä SWWW-hanketta, jossa kehitetään älykkäitä ja turvallisia työvaatteita. Suomessa ja Virossa ja Latviassa, Liettuassa ja Puolassa toteutetaan pilotit, jossa on mukana sekä työvaatteita tuottava että niitä käyttävä PK-yritys, ja ne kehittää yhdessä alan oppia tutkimuslaitoksen kanssa asiakkaiden tarpeisiin tämmöisiä vaatteita. Et se on, siinä mennään jo ihan eri alueilla kuin näissä meri- ja ympäristöasioissa. Sitten tuota ympäristöpuolella on Luken, Suomen luonnonvarakeskuksen vetämä Village Waters-hanke, jos etsitään parhaita menetelmiä haja-asutusalueilla kunnallisten viemärijärjestelmien ulkopuolisten talouksien jätevesien käsittelyyn. Tämä on Suomessa aika kuuma kysymys ollut pitkän aikaa, niin ettei niille koidu tarpeettomia kustannuksia, kun ne haluaa parantaa jätevesihuoltoa. Ja tässä on niin kuin pilottikyliä Ruotsista, Virosta, Suomesta, Latviasta, Liettuasta ja Puolasta. Ja tarkoitus on tuottaa semmoinen tiedotus- ja palvelutyökalu, jota voitaisiin sitten käyttää haja-asutusalueilla, koko Itämeren alueella. Sitten vielä Turun yliopisto vetää Hazard-hanketta, jolla varaudutaan suuronnettomuuksiin ja hätätilanteisiin suuria lasti- tai matkustajamääriä käsittelevissä Itämeren alueen satamissa. Koska satamat ja sitten tämmöiset erilaiset varastot, joissa on vaarallisia aineita, sijaitsee hyvin usein lähekkäin. Ja tarkoitus on harmonisoida ja parantaa turvallisuusohjeita, standardeja, säännöksiä ja riskianalyysimenetelmiä ja omaksuu uusia teknologioita ja niin edelleen. Sitten mainitsin jo tämän Uudenmaan liiton vetämän NSP Core-hankkeen, joka liittyy näihin TEN-T:n liikennekäytäviin ja myöskin Rail Baltica rautatiehen. Ja sitten on vielä Kemsar-hanke, kenes se olikaan, kuka sitä vetikään, Turun yliopisto myöskin, niin luodaan Itämeren maille yhteiset operaatiosuunnitelmat ja standardikäytännöt haitallisiin ja myrkyllisiin aineisiin liittyvien merionnettomuuksien varalta. Et nämä olivat niitä muita hankkeita, jotka tällä kertaa nyt sillä ensimmäisellä kierroksella menestyivät.